No niin, terve taas. Tässä on se lyhyt video, minkä näköiset tulokset tässä on. Tästä minä alkaa ja sinne toinen ajoura ja toinen. Ja sitten sinne ajoin tuon vähän läpi ja tuohon. Ja nyt vaan niin kävelen vähän niin kuin ja näytän miltä se näyttää. Tässä ne kasat on, eli parrut, tukkit ja kuidut. Tässä oli joten niin kuin vanha kasa. Kaikki muu on jo ajettu. Tässäkin oli. Ja tässä. Tuo oli jo toiselta niin kuin ajouralta tehty osaksi. Ja tästä alkaen ajoin sinne jo. Tässä ne ovat ja no ihan paksuja siis tässä. En tiedä. Ihan erilaisia siis mäntyjä tässä on ollut. Tässä on ihan sama se tukki, parru, kuitukasa ja sama tässä. Sitten tuli se käännös ja taaksepäin ajoin jotain pari tuntia ja jotain muistaakseni 60 mottia oli tehty ja lyhyt lenko, että tässä oli vähän niin kuin ristirasti kun oli se käännös. Ja toinen ajoura. Ei ollut itse asiassa niin paljon puita ja joskus on ihan niin kuin pienesiä kasoja. Tässä tonne meni se toinen ajoura ihan sinne päin ja nyt kävelen vaan. Tossa oli se. Joo, se käännös. Tossakin ja tuossa. Tässä. Eli se on ihan se jotain niin kuin 2 tuntia tulos ja sitten ei vielä loppu kun minä laadin tässä se aloitumispaikka oli ja tästä minä laadin sinne. Tässäkin on se tukkikasaa ja tonne en kävele varmaan nyt kun melkein no jo varmaan kävelen vielä. Joo. Tässä se on. Ja tossa se säästöpuuryhmä oli jätetty pystyyn ja ihan tästä minä ajoin ihan reunassa ja joo, noin tossa ne toisia ajouria ja lähdetään siis nyt toiselle viimeiselle, missä oli itse asiassa todella pehmeä ja ihan varovasti ajetaan, kun on kuitenkin talvikuvio ja tässä se aloitumispaikka oli ja sitten lähti tänne ja tässä se toinen ja mennään
eteenpäin ja tässä se kuitukasa, tukkikasa, parrukin. Joo, ja tässä oli se vanha ajoura, siis ajoin vähän sinne päin, tossa se säästöpuuryhmä taas ja tässä se maa on ihan jäätty, mutta kaikki muu on vähän niinku silloin tällöin pehmeä ja tässäkin on se tukkikasa. Tossakin on parrukasa ja pieni kuittukasa tossakin. Ja tossa se kone on jo siis. Tässäkin on muutamia. Tässä ja tossa. Tässä ja tossa. Ja kasoja. Noin. Joo, ja ihan matalia niin kun kantoja koko ajan, kun tässä on se pehmeä paikka ja missähän on vähän niin kuin joskus jopa vaikea niin kuin etsiä. Se oli vanha kanto, oli niin saatana pitkä se kanto. Kuka teki? Onko se vain pätkä? Se on vain pätkä. Tässäkin on se ihan matala kanto ja tässä se kone on. Ja viimeinen kasa. Ja tästä näin minä lähden pois tonne missä se taukkopaikka oli. Se takki ja kypäräkin. Kun tässä on auko, siis vähän kävelen ilman tuota kypärää. Joo. Tonne. Kävelen nyt ihan suoraan tuon Läikien läpi ja tossa se säästöpuuryhmä on. Tossa on toinen. Tässä on se kasa, jota oli jo videossa ja mitä muuta. Tässäkin tässä se tukkikasa ja tässä on minun taukkopaikka. Heippa!